Hei, tänään puhutaan multipeliskleroosin odottamattomista eduista. Yleensä MS-taudin yhteydessä kuulemme enimmäkseen negatiivisia asioita, sairaudet, rajoitukset, vaikeudet. Mutta haluan jakaa erilaisen näkökulman ja puhua niistä hyödyistä, joita tämä diagnoosi tuo odottamatta mukanaan. Kyllä, se saattaa kuulostaa oudolta, mutta usko pois, niitä on olemassa. Ensimmäinen ja tärkein etu on kurinalaisuus. Kun sinulla on MS-tauti, et voi enää elää huolettomasti. Jotta voisit voida hyvin, sinun täytyy noudattaa rutiinia, ottaa lääkkeesi ajallaan, käydä säännöllisissä tutkimuksissa, syödä oikein ja liikkua. Aluksi se tuntuu vaikealta, mutta vähitellen kurinalaisuudesta tulee tapa ja huomaat olevasi järjestelmällisempi ja vastuullisempi kuin ennen. Tämä pätee paitsi tähän diagnoosiin ja hoitoon myös koko elämääsi yleisesti. Seuraava etu on tupakoinnin lopettaminen. Monet tietävät, että tupakointi on haitallista, mutta MS-taudin kanssa ymmärrät todella, että tupakointi nopeuttaa taudin etenemistä ja lisäksi se lisää väsymystä, kipua ja kognitiivisia häiriöitä. Se myös nopeuttaa aivojen surkastumista. Siksi tupakoinnin lopettamisesta tulee valtava hyöty. Ennusteesi paranee ja taudin etenemisen riski pienenee. Kolmas etu on ravitsemus. Kyllä, MS-tautiin ei ole olemassa yhtä ainoaa ruokavaliota, mutta kun alat kuunnella kehoasi ja muutat tapojasi, tunnet olosi todella paremmaksi. Aloin kiinnittää enemmän huomiota siihen, mitä syön, ja huomasin, että oikeanlainen ravitsemus antaa enemmän energiaa, vähentää väsymystä ja auttaa sietämään hoitoa helpommin. Neljäs etu on liikunta. Fyysinen aktiivisuus MS-taudin kanssa ei ole vain mahdollista, vaan välttämätöntä. Kävely, uinti, jooga, kevyt voimaharjoittelu, kaikki nämä auttavat tuntemaan olosi energisemmäksi, vahvistavat lihaksia ja parantavat myös koordinaatiota. On tietenkin tärkeää tuntea omat rajansa. Älä ylikuumenna itseäsi ja pidä taukoja tarvittaessa. Mutta kun liikunnasta tulee osa elämääsi, kaikki muuttuu selvästi parempaan suuntaan. Ehkä yksi tärkeimmistä eduista on psyykkinen kestävyys. Kun hyväksyt diagnoosin, etkä enää taistele itse sairautta vastaan, alat mennä eteenpäin ja vahvistut. Monet elämän vaikeudet eivät enää tunnu niin pelottavilta. Opit selviytymään stressistä, löytämään voimavaroja, arvostamaan pieniä iloja ja olemaan laittamatta elämää tauolle. Ja lopuksi 6. lisäetu on yleinen terveys. Kyllä, multipeliskleroosi on yhä parantumaton, mutta jos otat huomioon kaikki aiemmat kohdat, kurinalaisuuden, tupakoinnin lopettamisen, oikean ravitsemuksen, liikunnan ja psyykkisen kestävyyden, niin yleinen terveydentilasi todella muuttuu. Alat kiinnittää tarkempaa huomiota kehoosi, seuraat laboratoriotuloksiasi, käyt lääkärissä ajoissa ja huomaat kehosi viestit. Jossain vaiheessa huomaat tietäväsi omasta kehostasi enemmän kuin moni täysin terve ihminen. Ja vaikka sairaus pysyykin mukanamme, voit silti ylläpitää yleiskuntoasi hyvällä tasolla. Vähemmän väsymystä, enemmän energiaa, parempi uni ja tasaisempi mieliala. Ja mikä tärkeintä, saat tunteen hallinnasta, varmuuden siitä, että teet kaikkenesi itsesi hyväksi. Totta kai MS-tauti on haaste, mutta sen myötä voit löytää myös omat etusi, kurinalaisuus, terveys, uudet tavat ja psyykkinen vahvuus. Nyt haluaisin kysyä sinulta, mitä hyötyjä olet löytänyt sen jälkeen, kun sinulla todettiin MS-tauti? Jaa kokemuksesi kommenteissa. Uskon, että siitä on apua muille, jotka kohtaavat tämän sairauden. Ja jos arvostat tätä positiivista näkökulmaa, tue kanavaa tilaamalla kanavan. Lisää mielenkiintoisia vastaavia videoita on tulossa. Toivotan sinulle elinikäistä remissiota. Heippa!